Jo yli 40 000 varfariin hoidossa olevaa suomalaispotilasta testauttaa INR-arvonsa ja saa mittaustuloksensa hoito-ohjeineen 10 minuutissa yhden CoaguClinic-seurantakäynnin aikana. Tarvittavat välineet. Tuffereita. Mittari CoaguChek XS. Lansetti. Testiliuska, purkki ja testiliuska. Asiakas lämmittää kädet pesemällä ne lämpimällä vedellä. Laadukkaan näytteen saamiseksi asiakkaan käsien tulee olla lämpimät. Asiakas kuivaa kädet huolellisesti. Ihon kosteus saattaa hajottaa punasolut tai laimentaa näytettä ja aiheuttaa virheen mittaustuloksessa. Huom! Asiakas ei saa käyttää käsidesiä. Se aiheuttaa virhettä mittaustulokseen. Laita hanskat käteen. Säädä lansetti pistovalmiiksi. Käytä aina lansettia, joka pistää vähintään 2 mm syvyyteen. Laita CoaguCheck-mittari päälle asettamalla testiliuska laitteeseen tai painamalla virtakytkintä ja sen jälkeen asettamalla testiliuska laitteeseen. Sulje testiliuskapurkin kansi välittömästi otettuasi testiliuskan. Testiliuskat vahingoittuvat ilman kosteudesta. Vertaa mittarin näytöllä vilkkuvaa koodinumeroa testiliuskapurkin kyljessä olevaan numeroon. Huom! Näytteellä vilkkuvan numeron tulee olla aina sama kuin testiliuskapurkissa, koska testiliuskojen mukana tuleva koodisiru on kalibroitu kyseessä olevalle liuskaerälle. Hyväksy koodi painamalla M-nappulaa. Näytöllä näkyy aika sekunneissa, kuinka paljon sinulla on aikaa laittaa verinäyte testiliuskalle. Huom! Älä pistä asiakasta ennen kuin sekunnit alkavat juosta mittarin näytöllä. Pyyhkäise sormenpäätä tufferilla varmistaaksesi, että se on kuiva. Ota asiakkaan sormesta tukeva ote, niin että asiakkaan peukalo osoittaa ylöspäin. Tämä asento helpottaa näytteenottoa ja estää pisaran valumisen. Aseta lansetti keskisormen tai nimettömän sormen sivuun. Pistä. Ota verinäyte ensimmäisestä pisarasta testiliuskalle. Jos et saa näytettä ensimmäisestä pisarasta, pistä toiseen sormeen ja ota uusi näyte. Purista hyvä pisara. Paina testiliuska sormeen kiinni ja liuuta testiliuskaa sormenpäätä pitkin pisaraan asti. Odota äänimerkkiä. Sen jälkeen laske mittari pöydälle. Hetken kuluttua näytöllä näkyy tulos. Kirjaa tulos ylös.